Heipä hei ja tervetuloa meidän selostustudioon. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on mukana täällä Rauli Rändi Savela. Heipä hei. Meillä on vähän erikoista asiaa tänään. Ilmoitusluontoinen asia. Kyllä. Nimittäin tiistaina on karkkipäivä. Juhannustiistai. Kyllä. 20. päivä kesäkuuta on karkkipäivä ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan tulossa Tampereelle myymään karkkia. Kyllä. Nimittäin meidän itse suunnittelemamme Clashin Candy tulee ensi viikon tiistaina myyntiin ja tulee myyntiin ainoastaan Powerkepille. Kyllä. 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 Se on maailman paras kiekko ja jos se nyt teitä lämmittää tämä meidän harrastustoiminta ostamalla tämän kiekon, tuette rahallisesti minua ja Arttua. Kyllä. Kiitos siitä. Ja jos pohditte, että mikä kiekko tämä on, niin tämä on siis puttiputteri. Me ollaan mietitty, että pitää saada parempi putteri. Ja tätä saa softimuovilla ja hardimuovilla. Kyllä. Eli ja siinä on meidän perunanaamatkin. Kyllä. Mm. Puhutaan mikkiin ja näytetään peukkoa. Kyllä. Ja se on hirmu hyvä. Se on paras. Niin. Aivan saletti ylä- ja alarauta. Kakkosnelonen. Mm. Ei muuta kuin me varmaan siirrytään tästä videon pariin. Kyllä. Oulun Pro Tour. Kyllä. Hei, nähdään Powergripillä. Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan frisbeegolfia. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. Hyvää aurinkoista päivää vaan kaikille. Tässähän on punapäällä jo vähän tukalaa. Mutta onneksi voidaan täältä selostamasta katsoa viileässä frisbeegolfia. Just näin. Meillä on edessämme Prodigy Disc Pro Tourin kesän 2023 toinen osakilpailu Oulun Pikkaralla radalla. Ja ensimmäinen kierros saatiin itse valita, kenen kanssa kuvataan. Ja Antti Turpeinen, Kristian Kuoksa, Lauri Lehtinen, Teemu Talikainen. Aika hyvä porukka. Joo, ja kaikkihan on päässyt käymään täällä meidän videokorteilla aikaisemminkin. Lauri oli aika selkeä valinta, että ne kovin ratinkin ja justiin tuli sieltä kuumana voitto Nokia Openista. Kyllä, kyllä. Kristian Kuoksahan on tunnettu siitä, että heittää pitkälle. Turpeisen Antti on paikallisen miehen ja mikä mielenkiintoista, niin vasuri myöskin. Kyllä, ja onhan Kuoksakin, eikö se ole tuolta? Niin onhan se. Onhan se. Kyllä. Ja Talikainen on ollut tänä vuonna sitten pelannut aika huikea hyvin, että niin koko ajan nostaa vähän enemmän ja enemmän päätään. Kyllä, ihan alkaa olemaan Suomen top 10 pelaaja. Kyllä. Ensimmäinen väylä Pikkarilassa on tämmöinen metsäinen väylä, jossa pitäisi heittää oikealle. Joo. Antti Turpeinen, BSC Disc Golf -tiimi ja myös Dr. Disc Golfia edustaa Antti. No niin, Antti laittaa sitten kellosta tuon merkit päälle, että tietää, että nyt ollaan liikenteessä. Joo. Varmaan askelmittari. Jos on väärin muista, niin Antilla oli semmoinen just tämmöinen hauskan lempää heittotapa, että näyttää, kun se ei pitäisi kiekosta kiinni ollenkaan. Mutta piti kiinni sen verran, että se on tuossa korin vieressä tuo avaus. Erinomainen avaus. Kyllä. Oulun frisbee seuraa edustava Kristian Kuoksi ja Kristian vähän matkassa mukana droppari ja Prodigy Discs. No niin, siellä on Kristian saa myöskin paikallisilta erittäin kovat kannustukset. Ja käymme hei tuohon oikeakätisille pelaajille, tähän varmaan helpompi tapa pelata. Ui. Se on suoraan siinä ainoassa puussa, mikä pitää kiertää. Onko se vielä kolmantena heittovuorossa Jyväskylän liitokiekkoilijoiden Lauri Lehtinen. Laurilla sponssaamassa Lapituret, Ripastore ja Vivo Kauppa. No niin. Ja Lehtisen Lauri laittaa kanssa kämmentä ja sillähän sulla on pioneerikoodassa. Katsotaan, miten Laurilla onnistuu avaus. Leveä. Tosi leveä, liian leveä. Joo. Mut Mando oikein, sieltä on vaan aika pirullinen vielä palautettu. Ja tämän päivän ensimmäisen kortin täydentää. Pikkarilan ratahan on semmonen. Hyrylän Teemu Talikainen ja Teemua sponssaa High Fly Discs ja Prodigy Discs. Olin sanomassa, että noita
puuosumien sulosointuja, niin tällä radalla niin päästään kyllä kuuntelemaan enemmänkin. Meinaatko, että bokitikka naputtaa siellä? No, enemmänkin, että tuo kiekko naputtaa noita puita, mutta... Tämäkin Oho. On vielä leveä. Sehän... Ei ole hyvä sekään. Ja vähän leveä ja sitten kiekko, niin se flippasi kyllä niin nopeasti flätiiksi, että ei voi mitään. Meillä on siis yksi hyvä avaus tässä. Joo. Tältä porukalta. En tiedä, olisiko taas kisajännitystä. Me luotte tässä varmaan kaikki rentoutuu tuon kierroksen myötä. Erittäin hyvin Lauri Pala itse tuonne korin viereen. Joo, ja näähän ne on tärkeitä, että ne, jos avaus menee pieleen, niin tällä väylällä vielä on hyvinkin helppo vielä päästä paarille. Että. Ilmeisesti se ei ollut Manda, koska Kristi jatkoi tuolta kiekoltaan. Niin. Ja tota, sitä kautta pääsi pelaamaan. Vielä sai puuosuman kuitenkin siinä, että se ei ollut vielä ainakaan helpolla putilla. Oi voi. Se oli Teemu ei paljon edennyt tuossa. No siitä 20 sisään, niin kyllä me päästään sitten pelin mukaan. Pitkä putti ja Haaralta tuommoinen hyppyputti luossa. Ei jaksa. Ei sinne. Ei aivan korille asti jaksanut, mutta se on sitten nosto nelonen. Joo, mutta siinä... Olinko väärästä, että Antti on pieni reittikin tässä porukassa? Taitaa olla, joo. Kyllä se nyt alkaa naurattamaan siellä. Niin. Tässä otetaan kaikilta kuule vähän heittoja. Oho! Eipä otettu. Oho. Eipä otettu siinä. Olipas kyllä ihan niinku huolimattomuusvirhe. No oli. Pistetäänkö tuota ne... Annetaan tämä näille... Kato ensimmäisen väylän. Sä tiedät, videokortti. Pro Touri. Kameramiesten piikkiin. Joo, pistetään kameramiesten piikkiin. Tuo, mitä menivät sinne sohimaan? Laurille paari, Antille paari siitä. Ja Kristian ja Teemu valitettavasti. Bokit korttiin. Ei ollut kovin mallikas väylä. Tuo ei ole vaikea väylä. Niin. Jopa yksi niistä helpoimmista väylistä täällä Pikkarilassa. Olisi hyvä aloittaa kisa birdillä. Tai ainakin semmoisella, että pääsee sitä kokeilemaan. Kyllä. No Antti pääsi kokeilemaan. No joo. Väylä 2 menee jo selvästi hankalammaksi. Joo, edellisen verrattuna. Tässä pitää niin kuin muotoilla tuo heitto aika lailla tuohon väylän mukaisesti. Joo, se on tosi kiva. Tämä on tosi kiva katsoa tämä heitto. Ja mainitaanpa tässä nyt samalla sitten tosiaan, että meillä on drone-kuvat täällä tarjoaa Scandinavian Aerial Images, uusi yhteistyökumppanimme. Suuret kiitokset heille. Siitä painettiin vasuurilla, niin se oli vähän helpompi, ei tarvinnut niin paljon muotoilla, väännettiin vaan hyssäperille. Joo, mutta melkein paino taka-autti. Joo. Mutta ei mennyt. Ei mennyt. Lauri painaa. Ylivakaalla väylädriverilla vahva antsa, joka oliko nippana? Ehkä liikaa. Liikaa. Joo. Oli se liikaa. Oli se hyvä heitto. En minä lähde, niin kuin, ei ollut iso virhe. Ja myöskin tää on. Christian laittaa hirmuisen antsan sen ja sekin käänti liikaa. Se on katsottu tuota, kun on liian iso rukka. Niin kiekko kestää. Linja näytti ihan hyvältä. Ja katsotaan nyt kun Teemu tässä avauksessa. Sama heitto. Tässä olisi kyllä mahdollisuus palatakin. Ja ilmeisesti jäi peliin. Siinä tuota, tuo laita-autti myöskin tulee helposti peliin tuolla heitolla, kun vakanta kiekkoa heitetään. Ja ensimmäisenä puttaamassa Kristian. Erittäin pitkä putti, joka... Ei päädy korin pohjalle. Mut korin alle. Korin alle. Myös Laurilla on tosi paljon putattavaa tässä ja pienen vastatuulee. Mutta... Tosta noin vaan. Lauri näytti heti saman tien, että tänne on tultu pelaamaan. Sinua on jo hurjaa nuo Lauri kyllä noin C2-putit. Niin, riittääkö edes kakkonen? Kyllä toi varmaan oli... Kyllä toi kakkosessa just oli. Just se, 19 metriä. Aivan fantastinen putti. Tosiaan pieneen vastatuuleen, pieneen ylämäkeen. Ja pienen antsankin kerran laittoi siihen. Ai vitsi.
Kyllä on harjoiteltu tuota puttaamista. Se meni hienosti. No niin, sitten on Teemulle näytetty malli, miten se kiekko sinne koriin laitetaan, niin ei ole kuin toisinta on vaan tuo, mitä Lauri laittoi äsken. Mutta 10 metriä lähempää. Ai ai ai. Ei saanut oikein ajoituksia kohilleen, niin tuli vähän tuommoinen. Niin ottihan se tuohon oksankin tuohon. Joo, sehän tiputtaa sekin helposti. Kyllä. No niin, Turpeisen Antilla birdie-putti ja tällä no, kertaa niin. Se meni sisään. Se oli varmaan tuommoinen kohdistuslaukaus, niin se on tuo ensimmäisen väärän putti. No niin, se oli oltava. Kalibroituna, niin nyt sitten alkaa vihreätä paukkumaan korttiin, toivottavasti. No, mutta mukaan päästiin heti tähän jo pelin makuun. Kyllä. Hienoja onnistumisia. Siellä on toki Matias Kanninen ja Mika Koskikallio aloittanut erittäin vahvasti. No, hauska sinänsä, että kaikki nämä meidän pelaajat pelasivat yhden heton paremmin kuin toisen. Väylä kuin ensimmäisen. Joo. Väylä 3, par 5, 315 metriä. Tässä halutaan alussa laittaa niin paljon kuin rukkasesta lähtee vaan kiekolle ja toivotaan, että se laskeutuu semmoisen paikkaan, mistä on mukava jatkaa sitten eteenpäin. Joo, siellä on vähän vähän OP:ta tikutettu tuonne, jota pitää pelätä, mutta ne distansia tässä haetaan. Ensimmäisenä on yrittämässä Antti Turpeinen. Ihan hyvän näköinen. Vääntääkö ihan liikaa? Joo. Joo. Jäi lyhyeksi valitettavasti tuo heitto. Olisi varmaan 50 metriä pitemmälle mennyt, jos et puhu osoittanut. Mutta. Joo, vähän ehkä petti kulmakiekossa. Otetaanpas Lauri. Ei käännä yhtään. Sekin pitää vaan kulmassa. Metsään mennään. Jaha. Sieltä ei ole kiva heittää sitä kakkosheittoa. Mutta birdie ei ole vielä pois millään tavalla suojattu tässä. 300 metriä parvitoisena, että niin jos kakkosheiton pystyy suorittamaan. Sitten Suomen yksi ehkä isoimpia rukkasia, Kristian Kuoksa. Näytti hyvältä. Heitti kuule, hävitti, taikatemppu. Näytti hyvältä tuo Kristianin avaus. Ei kätske, me ei saanut kiinni. Oli niin hyvä. Tai meidän silmät ei vaan ponganeet sitä tuosta kätskemmin kuvasta. Tämä oli kai ne. Siinä ei oikein tämäkään flippa. Ai ja siihen koivuun tuossa alussa. Nyt on paljon pelattavaa vielä tästä. Mutta ei tässäkään vielä Pirkko ole poissuljettu. Se on täysin totta. Nyt pitää vaan saada. Kaksi hyvää heittoa. Joo. Ja distanseja tarvitaan tälle. Pieni antsa lähtee sieltä. Otti tuohon koivu oksaa, mutta ei tainnut. Ai. No se sen verran just vaikutti, että se kiekko muuttui vähän vakaammaksi ja sitä kautta tuonne vasemman auttiin sitä. Joo. Ei ole hyvä paikka Kristianille. Mutta sai sieltä aivan uskomattoman hyvä heiton. Joka. Mutta autti. Ai. Huono tuuri vähän tuossa. Oli vaikea paikka, niin kuin on Turpeisantillakin. Pitääkö? Tämä näyttää todella hyvältä. Pitääkö? No. Kyllä. Sieltä pystyy vielä pelaamaan. Ei rupleemia. Ja Lauri on tosiaan aika haastavassa paikassa. Ja kolmatta kertaa jo tähän ensimmäiselle kierrokselle kolmeen väylään, niin on samanin pioneeri kädessä. Ja hyvä heitto. Joo. Siitä on aika pitkä matka korille, eikä ole aika pitkä matka kuin sopiva matka. Niin. Lauri sen verran pääsi kuitenkin eteenpäin tuolla avauksella. Että. Korkea heitto vakaalla kiekolla. Ja ehkä, että oli vähän kulunut kuule. Joo. Vaikka Laurilla kovaa rukkane on, niin ei se nyt justisella haiserflippejä heittele. Että. Aivan. Se ehkä olikin pelissä. Vai Kuoksa? Siltä näyttäisi. Huh. Se just kääntyi tuossa tuo OP. No, mutta hyvä. Joo. Melkein on kyllä ollut ikävä näitä pikkaralla tikkumehtiä. Ihan oma. Nämä tikkumme täältä Suomessa, kun on ratoja, niin ihan niin kuin omia inhokkiratoja ylivoimaisesti.
Mikä ei ole niin raastavaa kuin olla tuolla metässä? Se on hänityskin miestä korkeampaa. Ja joo, eikä voi heittää mitään. Peukalo on paksumpaa. Hyvä erinomainen lähäriseltä teemulla. Mutta niin tää onkin... Pitää osua väylille. Se on näissä niin kuin A ja O. Että heti kun ollaan mörrissä, niin tää rata käy niin vaikeaksi. Niin kuin näkyy, että siellä on aina tiellä jotain. Se oli upsista keikkaa. Kommea se oli. Vähän vajaa, mutta puttia. Puttia on. Itse asiassa onko jopa ysissä, jos on ihan väärin kautta. Taisi olla. Ei oikein kenellekään tää väylä vielä mennyt silleen niinku... Sinne päinkään. Niin kuin ovat suunnitelleet pelaavansa tämän väylän. Mm. Kohta päästään näkemään niitä numeroita, mitä porukalle tulee. Että joo, Laurilla onnistuu lähden kuitenkin ihan hyvin päästä tuohon rinkiin. Joo. Näistä on niin helppo pitää kirjaa, kun tuota, niin mennään metästä mehtään näitä heittoja parvitoosella. Kaikilla on n määrä heittoja. Ja toisella n plus yksi. No niin. Sieltä niin. Turpanin päässä hyvin korin alle ja taitaa sitä... Ei ollut muuten ringissä turpeita. Niin ei ollut. No niin. Aha. Semmonen sitten. Puttivaivoja. Vasuralla nappas sisään. Hienosti. Ei maistunut Christianille birdie. Vieläkään. Sitten Lauri. Ja nätisti sisään. Paria korttia. Mitäpä oot mieltä, Arttu, että ne... Oisko kaikki näistä ottanut birdin tälle väylälle, jos olisivat heittäneet avauksen vaikka väylädriverin? Vähän semmoisen maltillisemman. Ihan hyvä kysymys. Voi hyvin olla. Että ne... jos yrittäis pysyä vaan väylällä. Niin. Sitäkö varten se väylädriveri siellä backissa, että sillä pysytään väylällä. Heitetään väylälle ja pysytään väylällä. Se siinä vähän. Toki onhan tuossa nyt se eagle-mahdollisuus. Sitähän siellä nyt moni himoitsee. Totta kai. Tämä onkin tämä hauska haiserin väylä, jossa ne tosi ahas tuo tasku. Että ne pitää osua just siihen oikeaan kohtaan, jos haluaa kyllä tuonne korille sen kiekon. Toki nyt viime vuonna nähtiin paljon niitä onnenkantamoisia, kun tulimme tämän läpi. Kyllä. Ja tässä tietysti helpoin väylä vasuurille. Kylläpä on helppo heitto, herran jestas. Midarilla lähtee heittämään ja... Sieltä jostakin yli lähtee tulemaan ja se on minä aika sanon, hyvä. Tuo on kyllä hyvä heitto. On. Niinku vasuurille. Joo. Herran jestas, tosi hyvä. Ja sitten oikein kärrystyllä haetaan korkeita pommeja tonne näin. Katsotaan, osuuko Lauri. Ei ihan. Joo, sisämutkaan meni se. Sieltä voi paha sanoa, onko puttia siellä. Rinkiinhän se taisi nippanappa tulla, että paha sanoa, onko putti. Katsotaan, onnistuuko Kuoksa korjaamaan. Vähän nopeammalla kiekolla otti kuin Lauri, joka suoristiko liikaa. Mä katsoin, että näytti suoristuvan aika paljon ja se menee kyllä pitkiksi. Hirmu pitkiksi, okei. Okay. Sanoisin, että tosi paha virhearvio oli nyt. Tuohon heitti sanotaan, niin kuin 30 metriä. Väärällä kiekolla heitti. No minustakin tuntuu, että oli ehkä... Tämä näyttää parhaimmalta avauksella tähän mennessä. Ja myöskin on sitä. Se oli fantastinen. Tämä oli sen teema. Hieno heitto. Kyllä. Christian nyt menee sinne ihmettelemään, että heitinpäs minä koffaa. Eikä ole mikään helppo jatkopaikka tosta niin kuin näkyy. No että ei ole. Voi et, kato nyt. Siinä on kameramieskin vaarassa tossa. Sormirollerilla yrittää läpi ja kohtuullisella tavalla aika pääsi. Aika hyvin pääsi. Mutta vielä on vaativa putti tossa, kun on noita mäntyjä välissä. Turpeiselle minä tästä toivoisin pirkon, kun vasuurille tää pelaa vaan niin paljon vaikeampana. Ja oi, hienosti laittaa kakkosringissä sisään ja juoksee kiekon perään. Se oli nätisti pelattu. Kyllä. Aivan fantastinen heitto. Hyvin pelattu. Ja vähän
nyrkkipumppi. Just näin. Laurilla on jonkinlainen putti. Tästä kuvakulmasta on vaikea sanoa, kuinka paljon on puuton välissä, mutta sovitaan, että on tosi paljon. Joo. Kyllä siinä piti haiser. 10 metrin paluuputti vielä tuosta. Ja puut tuli takaisin tielle. Ai ai. Nyt ei Lauri pääse helpolla, mutta tunnetaan kyllä hyvänä puttajana Lauria. Että joo. Ei tullut ongelmaksi tämä. Vähän pitää puhallella. Nyt oho. On. Nyt on valitettavasti Kristianin putti vähän hukassa. Jos oli drivekin vähän hukassa, niin ei auta se, että puttaakin vielä ohit. Joo. Kuoksa 2 päälle 4 päälle jälkeen. Joo. Melkoinen ylämäki kiivettävänä, jos tästä meinaa vielä jatkaa toiselle kierrokselle niin kuin hyvistä asemista. Ja niin kuin nähdään, niin kukaan ei ole 4 väylää pelannut 4 alle. Joo. Ainoastaan Matias Kanniainen on pystynyt pelaamaan 3 alle. Ja sitten väylälle 5. Hommahan muuttuu taas pikkusen hankalammaksi, kun pitäisi saada tämmönen oikealle kääntävä ja sitten tuo autti on tuossa joka puolella tuolla greenillä. Joo. Miten minä muistelin, että viime vuonna ei ollut ihan näin ahas autti? Ei ollut ihan näin tiukka. Olihan tässä auttia viimekin vuonna, mutta joo. Näyttäisi siltä, että on tullut vähän rinki ahtaammaksi niin sanotusti tässä. No tässähän ne vasuurillehan tämä pelaa aika mukavasti. Jos joskus voi sanoa, että vasuurin väylä, niin tästä voi kyllä sanoa. Joo. Häränä silmä. Kyllä. Siellähän se on. Se oli täydellinen avaus tähän väylään. Maahan riittävissä jo, että se ei pääse kovin kauas jo. Sitten ei muuta kuin liuut tuohon korille. Muut varmasti tarjoaa tähän kämmenheittoa. Teemulla on nopeata driveria. Hyvännäköinen kämmenheitto tämä. Sitten katsotaan minkälaista. No sehän tyssäsi. Erittäin hyvä. Aivan mahtava heitto. Ja Laurikin vaihtoi vähän nopeampaa kämmenheittokiekkoa. Enää ei tullut moonshine kiekolla tämä. Eli pontikka kiekolla. Se oli pioneeri. Pontikka pioneeri. Joo. Pikkusen skippaili lähelle auttia, mutta pysyy kuitenkin pelissä. Korkea. Menee ohi kyllä osoitteesta ja pelissä. Mutta ei auttia onneksi sentään. Taisi siellä Kristianille vähän putottava. Ja nyt niitä Kristianin kohdistuslaukauksia tässä greenillä on nähty aika paljon. Joo. Joko olisi syytä odottaa, että puttia sisään? Ei vielä. Ei vielä. Se on pahaa silloin, kun tuo putti kun lähtee kierroksella menemään vähän mutkille. Niin jos saisi semmoisen 5 minuutin tauon, tiedätkö, kesken kisaa. Aivan. Että käy vähän siinä niin kuin, ai niin, näinhän se tehtiin. Oho. Niin ei olisi ongelmaa. Ihan Laurikin missasi putin. Mutta ylös. Se on tosi vaikea korjata siinä kesken kierroksi. Niin. Sitä pitää jonkinlaisia poppamieshommia tehdä. Että. Ja mitä enemmän sitä ajattelee, sitä hankalammaksi. Kyllä. Se ei niinku yhtään auta, että sitä niinku päässään vaan tulee. Teemulle hieno birdi ja Turpesen Antille tuossa kanssa nosto birdi tähän näin. Hyvännäköistä peliä Antilta. Joo, 3 alle tietysti kotirata. Ja tämä alkupätkä varsinkin sopii hyvin sitä edellistä väylää lukuun ottamatta niin vasuurin pelaajille. Minkälainen itiikkasalto siellä on tällä kertaa? Muistatko, viime vuonna oli, niin oli ihan mustana. Joo, tuolla. Perinteisesti tällä radalla kyllä itiikka on riittänyt. Ja kuinka sattukaa? Siellä offin mainokset pamahti paikalla. Väylä 6 par 4. Rada on yksi vaikeimpia väyliä. Ja ei vähiten tuon triplamannon takia. Se on kuumottava heitto. On se, ja sitten jos sitä pitää kaukaa lähteä pelaamaan tuosta välistä, niin se muuttuu aika pieneksi. Tämä on niitä väyliä, että ne varmaan paljon ottaisi paineita itseltään pois, jos lähtisi ihan tietoisesti hakemaan nelosta. Kyllä.
Mutta... ja sillä kuitenkin voitaisiin keskimäärin heittoja, koska tämä väylä on pelannut ensimmäisellä kierroksella 4,4 keskiarvoa. Joo. Niin nelosta, jos lähtee pelaamaan, niin se on kuitenkin jo oikein hyvä tulos tähän. Sitten Teemu. Matala. Pomppii vähän tuolla ilmassa ja menee eteenpäin hyvin. Ja aika kauas tuli, että tuosta pääsee kyllä varsin esteettömästi pitäisi päästä tuota porttia haastamaan. Kyllä. Tämä on sinänsä ihan hauska väylä, että ne... kyllä tämä haastaa pelaajaa. Että ei voi vaan roimasta tuota drivea. Että kyllä se pitää saada just hyvään paikkaan alas. No Lauri kyllä roimaston. Ja iso hysse. Aika pitkälle ja lähelle sitä porttia päästiin, mutta saattaa olla vähän esteellinen paikka jatkaa siltä. Ja taas on Kristianin D2 kädessä. Viimeksi meni liian pitkälle ja... no tuota ne... tämä näyttää, että ei ole ihan linjassa. En tiedä, tosta, jos pelaa tonne noin. Tuossa niin. on niinku aika vähän tuota puuta esseen. Ja mikä tärkeintä, jos mietitään sitä, että tämä väylähän tuon porttimannon jälkeen jatkuu nimenomaan tuonne vasemmalle. Jos pelaat tuon avauksen heiton tuonne oikealle, niin sittenhän se on suurempi heitto. Kyllä. Et siinä mielessä ihan fiksu peli. Tähän näyttää siltä, niin kuin tätä olisi aina yritettykin. Ja lähes bullseye saa tuon. Eikö se ollut kympin rinki? Huijas kamera. Minä väitän, että se oli kympin rinki. No lähes saisin. No joo. Annetaan lähes. Kylmä rinki. Mikä se on? Onko se bullseye? On, se on kuule heräsi. Että kymppi on vaan, ehkä ne on katsottu, se on vielä Amerikan reissulta ne jalat ja metrit sekaisin. No niinpä tietysti, sehän se olikin. 10 jalkaa on 3 metriä suunnilleen. Ei tää niin vaikealta väylältä nyt näytäkään, siellä on jo 3 ukkoa ringissä puttaamassa. Joo. Mutta Antilla on kyllä hankala kulma, eikä vasurilla pelaaminen auttaa. Ai niin just. Mä meinasin, että niin tämähän vaan heittää, kato, kämme Antsa niin. Tosta. Mutta kun on väärä käsi. Niin. Antti lähti pelaamaan sitten nelosta, eli portista vaan läpi ja nyt putti tuohon rinkiin ja nelonen korttiin. Mutta näin se niinku, eihän tää nyt ollut niin kovin vaikea väylä Antille. 3 puttia. Niin. Avaus ja 3 puttia. Lauri pääsi 1 putilla ja sitten tarvittaa sitten birdia korttia. Hyvä birdi. Sitten on Teemu ja hyvä birdi sieltäkin. Ja mikä kalkkunako se nyt oli, 3 birdiä? Niin, Turkki. Tai Turkki. Turkki. Tosi ymmärtääkseni he haluavat, että heidän maansa nimensä lausutaan Turkkiye. Turkkiye? Turkkiye. No ilmanko se ruotsi ei päässyt NATOon. Väärin sanoo nimeä. Ja... 3 birdiä, 1 paari. Pelasi erittäin hyvin siihen nähden tosiaan, että 4,4 oli keskiarvo. Ja kiitos meidän yhteistyökumppaneille siitä. Hyvä, että olette mukana toteuttamassa tämä meidän Frisbee Golf-kisavideotuotantoa. Väylä 7. Homma vähän yksinkertaistuu tässä. Vai mitä sanot, Rauli? Niin tämä ei ole ehkä niistä kaikista haastavimmista väylistä täällä, mutta niin, kyllä tässä pitää suorittaa semmoinen mallikas hyzer flip usein, mitä tässä haetaan. Mutta vähän kiekko flippaa ja just joku midari. On varmaan monelle valinta. Joo. Ja siinä hyzer, siinä flip ja sitten tarvittaisiin vaan... Fade.
feidi, jota ei tällä kertaa Teemun kiekolle tullut. Oho, Lauri lähtee kuitenkin väylädriverilla. Ihan kelpo niin, valinta. Sillä, että se feidi tulee vähän vakavammaksi, mutta paremmin peli. Just. Ja tää on todella, todella erinomainen heitto. Paitsi että. Vähän haukkas loppuu. Joo. Katsotaan, miten paikalliset pärjää tässä. Kristian ja Anttihan tosiaan ollaisee varmasti tällä radalla pelaajat merkittävästi enemmän kuin Lauri ja Teemu. Huh. Tämähän ei käynyt lainkaan tarpeeksi. Huh. Ei ole varmasti Kuoksa tyytyväinen tähän. Vähän ampuu. Ei ole niitä kohistuslaukauksia. No Intin lopussa ei taita enää paljon ammuskellakaan. Eikö silläkin tuo Kuoksolla jo? Niin taitaa olla puolustusvoimissa varusmiespalvelus menossa. Niin, mutta ne alkaa loppumaan jo pikkuhiljaa, minä luulen. Eikö vaan? En minä tiedä. No varmaankin. Varmaankin. Laurilla ainakin. Niin. Lauri on puttaamassa birdia hankalasta paikasta, mutta ei täysin mahota. Aika mahota. Eihän Intissähän ei enää loppukuukausina tehdä mitään muuta kuin syö munkki. Joo. Tuossa se oli silloin markka-aikana, kun minä olen puolustusvoimissa ollut varusmiehenä. Niin teillä ei ollut munkkeja. Eikö meillä ollut loppuaika? Sitten on Turpanen puttamassa birdia. Saataisiko tästä? Ja saataisiin sieltä. Oli pitkä putti ja aivan fantastinen. Mahtavaa nähdä tätä Suomen frisbeegolfia just näin, että okei, meillä on nyt siellä kolme ihan niin kuin kärkimiestä pelaamassa. Turpeisen Antti ei ehkä ole se ykkössuosikki, mutta kun tasoerot ei ole kuitenkaan niin isot tässä lajissa, niin katoppa vaan, Turpeis Antti. Antilla muutama jo pitempi putti sisällä ja oho! Teemu oli sitä mieltä, että ei tässä nyt mitään niinku ruveta antamaan eteen toi. Että kyllä minäkin. Joo, jos sinä, niin minäkin. 4 birdia Teemulla putkeen ja se on kyllä ihan mainitsemisen arvoinen saavutus. Komman näköinen spinni lähti sieltä. Joo, ja aivan keskelle koria. Tämä oli kyllä hienosti pelattu Teemulta. Lauri, par puttia varmasti sisään ja Kristianilla myöskin. Pitäisi olla helppo. Joo, vaikeahko tällä väylällä bogey ottaa? Niin, autitkin on kuitenkin suht kaukana. Turpeis Antti. Kärkimies. Kärkimies ja Teemu jaetulla kakkossijalla. Ei huono. Siirrytään väylälle 8 ja 8 on lyhyt, mutta piruku vaatii tarkkaa heittoa. Joo, ja ne on jo vuodesta toiseen aina tätä todetaan, että kisatilanne. Niin tuommoinen saari on aina vähän kuumottava ja tuolla usein tykkää tuuleskella. Niin näinhän se on. Ja silloin kun heitän tämmöisiä usein vähän liitavampia kiekkoja, niin tämmöisiin teknisiin lyhyisiin heittoihin, niin se tuuli vaikuttaa. Ei ihan riittänyt. Teemun birdie-putki kyllä katkesi siihen. Joo. Yritti tosi haastavaa heittoa mun mielestä, että tuommoinen niinku ylikääntävä rystyheitto paikaltaan tuonne pieneen ylämäkeen vakaalla kiekollaan. Ei, ikävästi siinä Antillakin kannelloikkaa ylitet rajaansta ja joutuu dropparille siitä. No nyt on Lauri aika hyvät lukemat anto Antti. Eli kannattaa pikkusen leveämmäksi Antin linjasta. Ja lopputulema pitäisi olla kuule just. Aivan fantastinen. Kyllä. Se on ringissä niin, että heilahtaa. Meni ihan heittämällä. Meni. No niin. Just sille. Se oli se pontikkapioneeri. Ja Kristianilla myöskin erittäin hyvän näköinen linja. Ja joo. Sinne. On tuokin silleen se haastavampi, että Kristianhan luottaa tässä aika paljon tuohon kiekon vakauteen. Että ei tuu ihan semmoisella rehellisellä hyssellä tuonne. Niin. Tää droppari on yllättävän kaukana tuosta kolista. Tästä on tosi vaikea putata sisään, mutta varmaan kyllä kaikki sitä yrittää. Eiks me pari nähty viime vuonna? Nähtiin.
Mutta ainakaan, nyt ei paria nähdä, mutta nähdäänkö yksi? No Antilla on kyllä nyt ollut aika hyviä putteja tällä kierroksella, miinus ensimmäinen väylä. Mutta tämä ei valitettavasti ole niitä. Siinä kuitenkin paitsi matkaa, mutta on myöskin vielä vähän nousuakin tuohon. Joo. Ja nyt taitaa olla kaikilla kiekot ringissä. Siinä härän silmä ringissä ja sitten ei ole kun naputella nostot sisään. Antille ja Teemulle valitettavasti bokit tästä. Christian ja Lauri. Maukkaat birdit. Joo. Nom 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 nom. Ja sitten tää on vähän tämmönen kakkosnelonen väylä se siinä mielessä. Se tulos on joko 204 tässä useimmille. Just näin. Ja siitä huolimatta on pelannut tasan paariin ensimmäisellä kierroksella keskiarvona. 52 birdia, 45 bogia. Väylä 9, par 4. Onko tää Seppo Pajun väylä? No tää on nimenomaan. Tähän on nimetty. Entinen Saimon Lisoten väylä, joo. Nykyinen Seppo Pajun väylä. Joo, tää on nimetty sen tyypin mukaan, joka heittää viimeisimpänä Eaglen tähän. Tai siis kukon. Niin. Minä sinulle kukon näytän. Tämä on suurin kukko on tällä hetkellä Sepolla. Kyllä. Lähteekö Lauri hakemaan? Distansehan riittää. Tuo kiekko ei ole kyllä ehkä semmoinen, millä haetaan. On näköjään. 160 metriä. Oli se hirmu hyvä heitto. Pikkusen ikävä ei. Pomppu oli tuohon laitaan, mutta mä luulen, että sitä on kyllä korille pelattavissa. Joo, ihan fiksusti siinä varmaan kyllä pirkkaa haetaan. Mites Christian haluaisi nimensä? Siellä pelattiin vähän flipperiä. Ja joo. Ei voittoa tällä kertaa. Sitten Teemu. Näyttäisi olevan myöskin tuommoinen vähän hitaampi kiekko kädessä. Käänny. Eikä osu mihinkään. Wow, come on! Okei. Se oli hieno heitto. Hyvä tuuri kävi. Hieno heitto. Mites tää pelaa vasurilla? Vasurilla on kyllä tuo Eagle käytännössä pois pelistä kyllä, ellei kämmenillä 150 metristä. Mutta niin tähänhän metrin pitemmällä heitolla, niin tämähän olisi ollut mallikas. No tässäpä vaan pelaat väylälle ja otat paarin pois. Pikku kämmen vippi. Oliko se liikaa? Ei ollut. Siinä hyvin väylä reunaa. Siitä on toinen samanlainen kämmen vippi torjolla. Ja rupesin miettimään tuossa itsekseni, että olisiko vasurilla rolleri tälle väylle semmonen heitto, minkä siihen voisi suorittaa. Voisi olla. Mun aivot ei toimi niin, että mä osaisin kuvitella väärän käden rollerin tuohon. Joo. Ja vasuurihan ei tietenkään ole väärä käsi. Terveisiä kaikille vasuureille. Ui. Ei. Hieno lähärä. Hyvä lähärä. Siitä paari otetaan. Harmillinen oli vähän tuo kakkosheitto. Joo, Christian joutuu eikä jouvu edes menyttelemään. Samasta paikasta heittää. Nätti tommonen tosi kämmen antseja siihen. Aivan ytimeen. Hieno heitto. Laurilla on tämmönen takaportti tänne. No, pakko yrittää heittää noitten läpi. Eihän tuossa ole mitään muuta kuin toivotaan. Niin kun tuotte heitetään niinku suoraan ja toivotaan, että se feidaa jostakin. Se kyllä karkas liian vasemmalle, mutta oli hyvä tuuri, että pomppasi takaisin tuohon paremman väylän puolelle. Joo, nyt ei ollut ansaittu heitto, että shankattiin se heitto ja lopputulos kuitenkin, että päästään puttaamaan pirkkoa. Teemun eaglehaku. Aivan ei riittänyt, mutta ei varmaan birdie haittaa tästä. Helppo birdie, niin kyllähän se maistuu. Laurillekin on vaan birdie. Tuliko se näin lähelle? Jep. No, ja joskus tarvitaan tuuria ja no puttikin. Vähän takataskuun. Vähän takataskuun, mutta hei, se on siellä, se lasketaan. Neljä alle etuisi. Ei sitä oikein voi lähteä moittimaankaan. No ei.
Tässä oli siis Antti ja Teemu oli selkeästi kovimmassa vauhissa. Näytti niin kuin, että hei, meillä on homma hanskassa. No mutta. Sitten Lehtisen Lauri kovimmin ränkättynä pelaajana tuli näyttämään, että kuka on kingi. Joo, no, näinhän se pelattiin. Lauri pystyi bokit välttämään kokonaan ja se on useimmiten menestyksen salaisuus, kun ei ota punaista korttia, niin ei tarvitse niin paljon sitä vihreätäkään silloin. Joo, se on tämän lajin juttu. Että niin. Aluksi opettelette pelaamaan niin, että ei tule pokeja ja sitten vasta niitä birdiejä. Juho Rasmus kädessä 5 alle etuisi. Se on kyllä tosi hienosti pelattu. Jesse Nieminen, Mika Koskikallio ja Lauri Lehtinen täydentää kärki nelikon etuisilta. Tämä meni aika nopeasti. Tämä meni tosi nopeasti. Ja takaisin tulee ihan kohta katsottavaksi myöskin. Näistä jännittävistä asetelmista siirrytään sitten ehkä pikkusen ehkä helpommalle takaisille. Joo. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Minä olin Hiltusen Arttu ja mulla oli mukana selostamassa täällä Rauli Rändi Savela. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.